Tämän kauden avaus, viikonloppu, odotettu sellainen, oli siis Australiassa käsillä ja Timppa Kimin paluuta odotettiin paljon, mutta se tietysti sai sellaisen vähän nolon käänteen aikaa jossa. No niinhän se tietysti vähän sai, että kyllä tietysti odotukset oli vähän korkeammalla ja heti aikaa jo jälkeen jo nähtiin, että autossa kuitenkin on potentiaali. Et kyllä se tietysti vähän sääli oli ja veikkaan, että koko tämä padokki on ihan samaa mieltä, että olisi toivonut heti jo siinä kohtaa vähän parempaa onnistumista, mutta ei se mitään, tämmöinen viikonloppu ja tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Nimenomaan tämmöinen viikonloppu ja puhetta riitti sekä tapahtumia niistä lisää seuraavassa. Pitkästä aikaa kaksi suomalaista kisakuskia Formula 1 varikolla. Kimi Räikkönen ja Heikki Kovalainen pitävät huolen, että kausi on suomalaisittain mielenkiintoinen. Toki varikolla on suomalaisia vaikka kuinka paljon eri tiimeissä. Kolme suomalaista fysioterapeuttia, yksi lääkäri ja yksi testikuljettaja. Suomesta puheen ollen, miten maailmanmestari Sebastian Vettelin suomen kielen opinnot ovat edistyneet? Terve kaunis mies. Älä. En ole kaunis. Hoppeli. Mitä? Valitettavasti äänet. Mitä mieltä omasta suorituksesta? No siis kyllähän tää nyt on TV-naurainen juttu. Että kai tulee mitään 9 uutisia. Kympi. Äänimiehelle on töitä sitten. No joo, ois ehkä joskus. Hyvin sä vedät. Mitä hämmättiin? Päivän peukku. Lisää suomalaisuutta. Kovalainen ja Räikkönen toivat varikolle myös vihaiset linnut Angry Birdsit. Hienoa, hyvä Suomi. Eikä tässä vielä kaikki. Jatkamme edelleen suositulla Suomi-teemalla. Timppa, tuolla on sun tuttuja. Joo, täällä on mielenkiintoisen näköistä porukkaa täällä varikolla aina. Tässä on kaveri nimeltä Moko. Hi mate! Oh, the Finland boys! How you doing, Captain? Very good. How are you? Good to see you. Fantastic. Good to see you again. Thank you. No Marimekko today, or is this Marimekko? No, it's always Marimekko. We always get the shirt of those Finland people, because I love the Finland land. You know, tomorrow's gonna be another day. Every time you bring the sunshine like this, yeah, with the Marimekko, you get the sun come up. Thanks, Moko. Enjoy your time. Enjoy the time and God bless Finland. Näin siis Moko, hyvin persoonallinen kaveri, joka kiertää käytännössä kaikki Formula 1-kilpailut täällä paikan päällä ja on äärettömän suuri Kimi Räikkönen fani. Kyllä, onks Timppa niin, että sun bändin kavereita? Ei se on, mutta mä oon tuonut sille kyllä parit kankaat, että mistä se on saanut tehtyä paitoja niin Suomesta. Nimittäin jos sulla olisi bändi, niin Mokon pitäisi kuulua siihen bändiin. Nyt ei mitään muuta kuin oikein paljon kiitoksia seurasta ja hyvää yötä ja moi moi hei hei. Ai ai huikea, oi oi. Ei mitään moi moi hei hei, tässä on vielä kilpailut ajamatta. Hypätään aikaa joon, sen alkuun on 45 minuuttia. Kimi Räikkönen juoksee paddockilla vielä shortseissa. Parta muotia, Lewis Hamilton. Fernando Alonso. Aikaa ajo on ohi. Kuljettajat antavat haastatteluja yleensä ajohaalarit päällä. Räikkönen on taas se shortseissa ja T-paidassa. Tänä vuonna Maikkarin kanavilla tehdään juontoja ja haastatteluja livenä. Myös lähtösuoralla vain hetkeä ennen kilpailun alkua. Ja näyttäisi vähän siltä, että munkin pitää siirtyä täältä lähtöruudukoista vähän niin kuin pois päin. Itse kilpailussa nähtiin hauska tilanne, kun hinausauto johti, turva-auto ajoi kakkosena. Heikki Kovalaisen osalta kilpailu ei tarjonnut suurta lystiä. Hän pääsi sentään vihdoin ohittamaan muutaman auton, muun muassa turva-auton. Lisää kilpailutapahtumia ja haastatteluja muualla Maikkarin netissä. Tällä kertaa pysymme tiukasti tämän ohjelman nimen mukaisesti paddockin puolella. Enää pitäisi löytää tie seuraavaan kisaan, Malesiaan. Tiedätkö se hiekkatieristeys? Tiedätkö Juha se hiekkatieristeys, kun otetaan Timppa kyytiin toisaalta puolella? Se kun te tuotte ulos siihen ihmeelliseen yristeykseen, mistä pitää kääntyä vasemmalle siihen nurkkaan. Mä kävelen siihen. Okay. Viikonloppu paddockilla oli siis tämänmoinen, eli Timppa, voisiko yhteenvetona sanoa, että vuoden MM-sarjasta on luvassa aika klassikko? Joo, kyllä tämmöstä mä toivoinkin. Ja jos se nyt vähäkään menee sen mukaan, miten tämä kausi tästä alkoi, niin hyvät kamppailut tulee, koska kyllä sieltä vielä Red Bull ja Ferrarikin toki nousee siihen taisteluun. Ja Mersu ei oikeasti ollut ihan noin heikko kuin miltä se nyt näytti. Että kyllä se ryhmä siinä ja ennen kaikkea sitten toi Lootuksen kova iskukyky, niin se on kyllä ihan hienoa. Ja
hauska mennä hikoilemaan viikon kuluttua tuonne Malesiaan paikkaan, jossa Kimi otti uransa ensimmäisen MM-voiton, niin mä luulen, että siellä on, se on kuitenkin ihan oikea kilparata. Tämä on vähän vielä sellainen niin kuin spesiaalimpi paikka, mutta oikealla kilparadallahan nämä autot on testattu talven aikana, eikä tällaisilla vähän katuratatyyppisillä radoilla. Se on just näin, ja kyllähän tuo Räikkösen suoritus kertoi sen, että hyviä asioita on luvassa Räikkösen ja Lootuksen osalta tällä kaudella. Nähdään siis viikon kuluttua Malesiassa, silloin uusi viikonloppu paddockilla. Formula 1 -lähetyksessä.